Marko Saarinen Kostellalta tässä terve. Esittelemme teille nyt todellisen uutuuden. Cooper & Hunter Nature ilmalämpöpumpun, jossa on huonekohtainen ilmanvaihtolaite lämmön talteenotolla. Tämä ilmanvaihtolaite tuo raitista ulkoilmaa huoneeseen ja poistaa samanaikaisesti käytettyä ilmaa huoneesta ulos. Ilmanvaihdon aikana laite säästää energiaa lämmitys- sekä viilennystoiminnoilla vähentämällä ilmalämpöpumpun työtaakkaa verrattuna suoraan tuuletukseen. Laite myös suodattaa sisään tulevan ilman HEPA-suodattimella. Voit käyttää ilmanvaihtolaitetta myös itsenäisesti, vaikka ilmalämpöpumppu olisi suljettuna. Tällöin puhallusnopeus säätyy ilmanlämpöpumpun kaukosäätimestä. Ilmanvaihtolaite suositellaan asentamaan sisäyksikön vasemmalle puolelle. Cooper & Hunter Nature ilmalämpöpumppua on saatavilla valkoisena tai mattamustana. Käänny meidän tai valtuutetun jälleenmyyjämme puoleen, kun haluat lisätietoa.